Ja miten saatan palvella sinua? Ainoa ongelma on se, että sinä et ole siellä, minne kuulut, eli keittiössä. Minä olen taistelujaska, minä puolustan tätä maata. Se saa kyllä luvan kelvata. Oi! Oi! Mieluummin nyrkkipärseissä kuin asua lohjalla. Yes, idea! Yes! Oi! Noia! Perkele! No voi vitu nossi! Kyllä, sir. Och nej, det är inte färdig råd. Jag kan putta min rumpadildo i här. Oj! Fatavitatio! Kyrpä. Ja miten saatan palvella sinua? Se. Kyllä, sir. Ja miten saatan palvella sinua? Kyllä, sir. Katoa tätä! Kodinnan maailman kaikkeutta! Hänen voimansa ylittää omani. Hei, hei! Osto elää! Miten sä lähdät tietä? Haluan lampun! Ai! Hyvästi, prinssi Abubuulle. Mainiota niin! Sun on vietävä se häneltä. Kyllä, sir. Ja riittää jo toi! Haluan lampun! Sanomme hyvästi, prinssi Abubuulle. Ootappas vaan! Hei! Asteikossa 1-10 sä oot 11.